Seuraava ja viimeinen kilpailupäivä starttasi maanantai-aamuna. Edessä oli vielä ratkaisevat 8 erikoiskoetta. Kenneth Eriksson lähti vahvasti liikkeelle, mutta niin tekivät muutkin, eikä ruotsalainen saanut muutamalla ensimmäisellä pätkällä kuin 11 sekunnin ero. Lähetystapaa arvosteltiin tänä vuonna rutkasti, ja kyllähän kelloissa jotain vikaa täytyy olla, kun sellaiset kokeneet miehet kuin Eriksson ja Mikkola ottivat varaslähdön. Mutta kumpaa tässäkin tapauksessa on uskominen, kelloa vai lippu? Mats Jonsson teki hyvää työtä ja piti kakkospaikallaan Kennettiä ahtaa. Markku Alén ei aamulla löytänytkään oikeaa vauhtia, ja Jonssonin tavoittamisen sijasta alkoi suomalainen jäädä sekunti sekunnilta. Nyt oli ero 39 aikayksikköä, eikä kenelläkään ollut varaa varmistaa. Ingvar Karlsson piti sitkeästi neljännen paikkansa, eikä enää aikonut yksityistallin matsin antaa yllättää. Markusta ruotsalainen oli jäänyt jo yli 4 minuuttia. Björn Johansson kävi kovaa kisaa Lasse Lammen kanssa, mutta joutui tunnustamaan suomalaisen nopeammakseen. Kuudennen tilan varmistelu alkoi näyttää Nallelle järkevimmältä ratkaisulta. Lasse Lampi urakoi hartiavoimin ja se näkyi myös tuloksissa. Mitsun testikuljettaja oli kivunut turvallisen tuntuisesti viidennelle tilalle. Hannu Mikkola sai heti aamulla ajorytmistä kiinni ja puhalsi ohi pää Reeklundin seitsemänneksi. Nyt tuo sija alkoi näyttää turvalliselta, sillä Pekka oli jäänyt jo 40 sekuntia. Didier Orioli ihmetteli Skandinaavien ajoa. Taisipa poika toivoa pääsevänsä Korsikan turvallisille asfalttikiemuroille. 9. tila oli kuitenkin hieno saavutus. Leif Asterhagilla ei ollut hätäpäivää. 10. tila oli käytännössä varma, sillä takana tuleva oli jäänyt tasan 6 minuuttia. Stig-Olof Walfridsson hallitsi edelleen N-ryhmää ja oli yleiskilpailun 11. Peter Friberg sinnitteli eteenpäin ja oli paras ei-turvokuski. Tommi Mäkinen piti pintansa N-ryhmän kakkospaikalla, mutta helppoa se ei ollut, sillä parin sekunnin päässä hiilosti Sören Nilsson. Miten on päivä mennyt? No vähän renkaat vähissä nyt. Ei ole ollut oikein sopivia, vähän semmoisille lumirenkaille välillä tuossa ajeltiin. Onko vaara, että Sören menee ohi? Katsotaanhan nyt, on se vielä muutama pätkä jäljellä. On meillä nyt jotain pitäisi olla vähän parempia pyöriä muutama, että jospa me niillä nyt johonkin päin päästäisiin. Tommi teki pätkillä kaikkensa ja sai ainakin vielä toistaiseksi pidettyä Sörenin takanaan, tosin eroa luettiin muutamissa sekunneissa, kumpikaan ei ollut aikonut luovuttaa. Ja eiköhän molemmilla ollut kutakuinkin samat asetelmat renkaiden kulumisen suhteen. Mats Jonsson piti vielä viime metreilläkin pintansa, mutta ei silti saanut Kennetin etumatkaa kiinni. Markku Alén ei pystynyt mitään ja hävisi pätkä pätkältä. Kolmas sija alkoi jo tyydyttää. Ingvar Karlsson ajeli rauhassa ja tarkkaili tilannetta. Takana tosin ei mitään hätää ollut. Björn Alle Johansson luotsasi edelleen yksityismatsitansa 6. Lasse Lampi ei antanut Nallen yllättää, ja Ingvarinkin tavoittamiseen näytti vielä olevan pienet mahdollisuudet. Hannu Mikkola toi matsitansa varovaisesti, nyt oli maaliin pääsy pitkän keskeytysputken jälkeen hyvään tarpeeseen. Didier Oriol ei turhia riehunut, 9. tila toisi 2 emmenpistettä ja parempi sekin kuin ei mitään. Leif Asterhag veteli vanhalla rutiinilla 10. Me kyselimme päivän loppuvaiheessa, mistä Markku Alénilla kiikasti. No eka pätkä tuli hyvin, mutta sen jälkeen meillä on ollut kyllä, että ei mulla päästy pohjien makuun ollenkaan. Mulla on jääty aika paljon. Mulla on yritetty vaihtaa rengastakin ja kaikki. Ei tuu, en tiedä mistä johtuu. Onko ne liian paljon lumisia teitä nyt meille? Okay, hyvä. Kilpailun viimeinen erikoiskoe. Kenneth Eriksson ei ole yllätettävissä ja vie näin kotimaaperällään arvokkaan maailmanmestaruusvoiton ja täydet maailmanmestaruuspisteet. Mats Jonsson teki tästä todellisen kilpailun. Ruotsalainen ei antanut tuumaakaan periksi, mutta joutui taipumaan täysammattilaisen kyydissä. Iso ei ero maalissa ollut, kun puhuttiin vaivaisesta 20 sekunnista 520 EK-kilometrin aikana. Markku Alén ajoi parhaaseen Subaru-sijoituksensa, ja tämä antoi osviittaa siitä, että japanilais-englantilainen auto on lähitulevaisuudessa valmis voittoihin. Ero Jonssoniin 1:04. Ingvar Karlssonin edellinen Ruotsirallin voitto vaihtui 4. tilaan. On kehitys hiukan ajanut muutamassa vuodessa ohi Matsidan, se on pakko myöntää. 5:39 erotti Ingvarin Kennetistä.
Björnalle Johansson joutui viimeisenä päivänä antautumaan Lasse Lammen vauhdille, mutta silti vanha konkari korjasi kuudennen tilan. Lasse Lampi teki varsinaisen urotyön ja ilman alun murheita olisi turkulainen saattanut mahtua vaikkapa neljänneksi. Joka tapauksessa tavoite tuli varmasti täyteen ja suurajoistakin pitäisi hellitä parempi lähtönä. Pääreeklundin kokemus tuli jälleen esiin, vaikka vauhtia ei enää riitäkään kärjelle, napsii vanha konkari aina varmat emmenpisteet, nyt 8. tila. Hannu Mikkola pääsi pitkästä aikaa maaliin ja se varmasti lämmitti 48-vuotiaan konkarin sydäntä. 7. tila todisti, että Hannu on vielä pitkään mukana kärkitaistossa. Didier Oriol olisi varmasti halunnut hiukan enemmänkin emmenpisteitä kuin täältä tuli, mutta onhan 2 pinnaakin lumirallista jotain. Leif Asterhag piti loppuun asti 10. tilansa. Stig Olof Walfridsson korjasi lopulta N-ryhmän voiton ja yleiskilpailun 11. tilan. Peter Friberg oli nopein ei-turboauto ja 12. Thomas Jansson on joskus yltänyt parempaankin, nyt oli tyytyminen 15. tilaan. Jerry Ulin on myös tuttu nimi ruotsalaisissa ralliympyröissä, 16. tila Thomas Janssonin jälkeen. Tommi Mäkinen sinnitteli loppuun asti kakkosena, vaikka tiukalle se otti. 3 sekuntia ei ole paljon, sen verran nimittäin Sören Nilsson hävisi 2. tilan. Per Arnel Jung ajoi Harri Joen epäonnen myötä luokkavoittoja nopeimmaksi 2-pyörävetoiseksi. Sören Nilsson oli varmasti pettynyt mies. 3 sekunnin häviö Tommille pysyy mielessä pitkään. Kenneth Backlund tuli N-ryhmän 4. ja näin oli 3 mitsua 4 joukossa. François Trio harjoitteli tämän kisan aikana auton kaivamista useampaankin otteeseen, silti lopussa sijoitus 19. Kello on 15.20, Karlstadin torilla on tunnelmaa. Tuhannet katsojat odottavat Kenneth Erikssonin voitonjuhlien alkua. Karlstadin kaupungintalon isännät sekä rallijärjestelykoneisto saavat olla tyytyväisiä tämänvuotiseen loistavasti järjestettyyn kisaan. Näin saapuu maalilavalle voittajapari Kenneth Eriksson, Staffan Parmander. Kennetin edellisestä emmenvoitostahan on jo vierähtänyt 3,5 vuotta. Sinä aikana on Kennetin harteille ehditty jo ripustaa ikuisen 2. tai 3. viitta. Nyt tuo painolasti on kuitenkin poissa ja ruotsalaispari voi tosi mielellä alkaa ajaa maailman mestaruudesta. No, it was fantastic for us in Mitsubishi and we are so happy with this win here. Was it hard work to get this victory? It was very hard also, especially because I got this 1 minute penalty for too early start, they told me, but it's totally wrong, but luckily it didn't affect the result because I was winning with 1:20, so it's good anyhow, but if this 1 minute has cost me the winning, then it's more hard, you know. Was it hard rally this year? Yeah, it's very hard because the competition is so hard with a lot of factory teams and good drivers and I'm very pleased to win here. Tästä hienosta voitosta huolimatta Mitsubishin talli päätti jättäytyä pois kauden seuraavasta maailmanmestaruusosakilpailusta Portugalin rallista. Miksi? Unfortunately, the Mitsubishi directors decided that because we were quite a bit behind on Monte Carlo tarmac, our car was quite slow on the tarmac and we know we don't have a very powerful engine, so Portugal rally starts with 180 kilometers of tarmac on the first day. And they decided that maybe we shouldn't go. Kisa oli mun mielestä erittäin hyvä, että eilen illalla vielä näytti siltä, että meillä olisi ollut hyvä jako tuohon ykkös- tai kakkostilan, että mutta me vaihdettiin aamulla turpo ekan pätkän jälkeen ja sen jälkeen meillä vaan pallo katosi, että en mä tiedä, lähtisi meille paineet vekettä jotain, että mutta kuitenkin kokonaisuutena mun mielestä kilpailu oli erittäin hyvä. Nämä 2 meni todella hienosti ja myrittiin roikkuun mukana ja Subaru ensimmäisen kerran 3 joukkoa. Ei huono. Tyytyväinen vai pettynyt? No, kyllä tässä on niitä voittoihin, että kyllä se voitto olisi ollut aika makea vetää täällä Ruotsissa, mutta se, että täytyy toivoa, että tulisi lähiaikoina. Kyllä, mä sikäli tyytyväinen, että tämä 2 viimeistä päivää meni ihan mukavasti. Eka päivä, kun oltaisiin päästy lähtemään vähän paremmassa porukassa, niin ehkä olisi 1 pykälä oltu parempi, todennäköisesti. Minkälainen oli Ruotsin ralli kisana tänä vuonna?
Kyllähän tämä joka vuosi on hyvä kisa ja mä tykkään tästä sitosta. Ja nyt se oli oikein kunnon talvikisa, ettei ollut kuin yrypätkällä pikkasen hiekka. Kuinka kova tällainen on fyysisesti? No ei se niin mahdoton voi olla kuin mäkin jaksan ajan. No tämä viimeinen päivä meni jo vähän paremmin. Päästiin flunssasta eroon ja autokin alkoi käyttäytyä vähän mukavaa. Katseletko luottavaisesti eteenpäin kautta? No kyllä se tästä niin kuin menee. Kyllä meillä tehtävää tämän auton kanssa siellä. Mikä siellä on suurin probleema tällä hetkellä? No meillä tuntuu noin iskuvaimet antavan paljon enemmän päänsärkyä, mitä olisi olettanut. Varsinkin täällä kylmällä ilmalla ei tuntunut toimivaan millään. Mihinkäs lähdet seuraavaksi? No tästä lähdetään Portugaliin saman tien. Tämä oli aika kova kisa meidän vaihelaatikolle ennen kuin sitten alettiin tietää, että mikä sen särkee. Ei nyt enää sitten ollut mitään murhetta, kun mä tiesin, sit, miten mä käytän, ettei päästä lyömään sitä väärinpäin noita rattaita. Tietysti vähän tiukaksi toi loppu vielä meni nyt, kun meillä vähän renkaat alkoi loppuun kesken, niin ei meille paljon eroa sitten Sörenin kanssa enää jäänyt.